Seuraava laulu, jonka tulemme laulamaan, sillä on ikää 150 vuotta. Se on hyvin kansainvälisesti tunnettu ja paljon laulettu. Ja nyt mekin ollaan suomalaisia aika kansainvälisiä täällä lavallakin. Täällä on monesta maasta, jonne suomalaisia on viety. Ja nyt ollaan saatu vähän palupostia takaisin. Mutta yksi heistä on meidän toinen orkesterikippari tänään, Jukka Palonen. Jukan työpaikka on Coloradossa, Carrie Wilkinsonin kirkossa, ja hän on siellä musiikkipastori. Ja nyt kerro muutamalla sanalla tästä laulusta. Tämä on upea. Ja nyt me lauletaan se vielä, tai sä laulatat meitä ihan sillä alkuperäisen tavalla sitä. Kun aikanaan lähdin Yhdysvaltoihin, niin kuulin tämän laulun ja ihmettelin, että miten tätä ei ole Suomessa. Ja sitten yhtäkkiä mä huomasin, että hetkinen, tämä on hengellisessä laulukirjassa. Ehkä laulettu pikkasen eri lailla. Tämä voi sanoa näin, että jos otetaan niin kuin kolme parasta suosikkilaulua melkein kenen tahansa amerikkalaisen kristityn elämästä, voin taata, että tämä on yksi niistä. Tätä lauletaan eri tilanteissa, hautajaisissa, hyvissä tilanteissa. Aivan mieletön fiilis. Suosittelen tutustumaan It Is Well With My Soul, jotka osaatte nettiä käyttää ja muuta. Löytyy aivan mahtavia versioita tästä. Ja semmoinen laulu, että ilman muuta tästä tulee jäämään Suomeen yksi suosikkilaulu myöskin tulevaisuudessa. Omanaan ollassaan ainiaan on suomennos. Kimmo Virtanen, Virve Puttonen ja Perttu Macklin laulattavat, ja kaikki lauletaan mukana. Jos näen täällä Herran kirkkauden, tai yössä jos kulkea saan, käy kanssani Jeesus.
Johan lähti. Tätä mä oon odottanutkin koko päivän.